Moro, mä oon Leo-Pekka Tähti. Mä ajan aika paljon vuodessa ja tykkään ajaa autoa. Kilometrimäärät vaihtelee, riippuu nyt vuodesta, niin 30 000 yli 40 000 kilometriä. Tällä hetkellä oon talvehtinut Espanjassa ja oon muun muassa ajanut oman autoni sinne. Espanjalaiset autoilijat ajaa aika kovaa ja Espanjassa liikenne on aika kaoottista. Verrataan esimerkiksi Suomeen, että stop-merkki on ohjeellinen Espanjassa. Mutta siitä huolimatta täytyy sanoa, että kuitenkin se liikenne sujuu Espanjassa kohtuu hyvin. Tykkään liikenteessä välillä siitä, että ihmiset osoittaa sosiaalisuutensa, kun ajetaan autoa. Et esimerkiksi jos mä ohitan rekan, se antaa mulle suuntamerkit, että mä voin lähteä ohitte. Väylä on vapaa, niin sit mä ohitan sen rekan. Mä tietysti kiitän vilkulla sitä rekka-autoilijaa ja sit se saattaa vielä räpsäyttää niinku pitkiä siellä takaa, niin vielä kiitokseksi. Siitä tulee aina hyvä mieli. Mua ilahduttaa suomalaisessa liikenteessä ehkä se, että ihmiset noudattaa niitä liikennesääntöjä. Ihmiset ei aja niin kovaa. Ja poliisi valvoo myös liikennettä ihan hyvin Suomessa. Niin se on positiivista.